Joo, mahtavaa. Mä oon tässä taas Busy IM ja tässä on Valde B mun kanssa. Hyvää päivää. Ja me tultiin vetää nyt tän tapahtuman Lupa kysyä. Lupa kysyä kampanjabiisi. Ja mä oon siinä ja Valde B tietenkin. Hyvä. Ja joo, kiitos. Kaikilla lupa kysyä. Esimerkiksi, onko se normaalia? Haluatko kertoa kampanjasta enemmän? Mä voin kertoa kampanjasta enemmän. Jos mulla olisi annettu jotain niinku faktista tietoa, tää suomen kieli. Mut homman ydin on se, että joka pojalla, joka tytöllä, joka jannolla on lupa kysyä. Jos joku painaa mieltä, niin täällä on kojoja, täällä on ihmisiä. Te ootte turvallisessa seurassa. Vedetään biisi. Onks mä erilainen kuin nää mut? Kun mua ei kiinnosta flekata lätkäpelua. Pitäiskö munkin tykkää suosituimmista hymmeistä? Tai mimmeistä ylipäätään, jos on fiilis, ei se oo mun juttu. Etten oo timmeitä kinge, ei käy suosituimmista kotipileistä himmeen. Pitäiskö munkin pukeutua hollisteri? Kun mieluummin pihot riimeillä mä koristelin, onks se normaali? Mä haluan kysyä vaan miks mä tunnen ne tunteet, mikä tää fiilis? Miks mä oon välillä ku leijona, välillä hiiri? Miks mä haluan koittaa skriivaa nää räppibiisiks? Missä itse tuntuu myydään sen? Pitäiskö munkin alkaa rupea rypäsi? Voiks mä syyttää sen? Jos tää henkilö ja tää juttu tykkää sen? Onks se normaali? Et haluu lähteä veke himas? Kun kavereiden kaa ulkona on enemmän kiva. Onks se normaali? Et haluu lähteä veke himas? Kun kavereiden kaa ulkona on enemmän kiva. Normaali. Tää mun painoita vitus. Tai et pikku jutustakin pillähtää itku. Onks mut miehisempi? Onks se normaali? On se normaali ja on se normaali. Mikä on kilete ja mihin tarvii tätä vahtoo? Kysy poika ilman isä hahmoa. Mut täynnä tarmoa näytti mulle miten olla mies. Ja kato mikä mies, mikä mies. Voiman käyttö ei tee susta miestä. Huomio varsin ei tarvi suuntansa piestä. Me ollaan muutakin kuin testosteronia hike. Ihan sama paineks täällä Facebookissa like. Ihan sama mitä muut ajattelee mut. Kun mulla on lupa kysyä ja saada kysymykseen vastaus, on se normaali? Haluun lähteä ilman, kun kavereiden kaa ulkona on enemmän kiva, on se normaali? Jos ei halu bilettää, kuka lähtee ja aina kiellettää, on se normaali? Jos naamas löytyy finni, tai mitä jos kropani ei oo timmei? Vaikka heikompi, vaikka vahvempi, on se normaali? On se normaali? On se normaali? Normaali? Kiitos, siinä on se biisi. Onks se normaali? Onks se normaali?